Hei, tervetuloa Tehtaanpihan Vauhdin 34-öiseen yksiöön. Ja tämä asunto on sisustettu tyylikkäällä tummalla tyylillä, joka näkyy sitten keittiön lisäksi myös tuolla kylpyhuoneessa. Heti eteiseen jää pieni syvennys esimerkiksi lipastolle tai kenkätelineelle, ja asunnon siivouskaappi on sijoitettu tähän eteisen yhteyteen. Sitten ulkovaatteen löytyy peilikaappi säilytystilaksi, ja peilikaapin vierustalta pääsee asunnon kylpyhuoneeseen, jossa on tyylikästä tummaa suurlaattaa, sadesuihku, kääntyvät suihkuseinät, tosi tilava allaskaluste, jossa on avohyllyä ja pari laatikkoa, valopeili ja nurkan taakse jää paikka pyykinpesukoneelle ja kuivausrummulle. Muuten asunto avautuu suureksi yhtenäiseksi tilaksi. Keittiössä on mukavasti kaappi ja tasotilaa ja oikealla puolella integroitu mikro- ja astianpesukone. Isoista ikkunoista tulvii valoa ihanasti asuntoon ja siellä on valmiina sälekaihtimet ja verhokiskot. Tuonne nurkkaan jää vielä tilavalle liukuovikaapistolle paikka. Sieltä löytyy hylly- ja henkaritilaa. Sitten etenkin kesäaikaa lisätilaa tuo avara lasitettu parveke, josta näkymät on sitten tuonne Tehtaanpihan sisäpihan suuntaan. Ja täällä pehmeä matto helpottaa sitten sisustamista. Hei, jos tämä asunto herätti sun mielenkiinnon, otahan rohkeasti yhteyttä.